Hei San, mun nimi on Erno Vanhala, löydät mut Twitteristä, esimerkiksi Facebookista ja Googlella kyllä löytyy myös. Olen vihreiden ehdokkaana Tampereella tulevissa kuntavaaleissa. No niin, ja mullahan on sitten vaaliteemoja muutama. Ekana niistä tulee avoimuus, eli avoimuus on laaja käsite, mutta missä mä sitä haluan nähdä, on esimerkiksi tietotekniikka, pyritään käyttämään mahdollisimman avoimia järjestelmiä, tarjotaan kaikki kaupungin verovaroilla tuotettu data avoimena, näin. Mutta myös päätöksenteossa, eli kaikki päätökset tehdään avoimesti, ettei sattuisi sellaisia, että yhtäkkiä Hämeenkatu pistetään vaan pyöräilijältä kiinni ja pistetään sinne autot liikenteeseen, että päätös heitetään ylhäältä. Ei tällaista, vaan kaikki prosessit on avoimia, ei Tampereella mitenkään huonoja tietenkään ole, vaan ne on jo ihan hyviä, mutta niistä voidaan tehdä parempia. Tämä on siis yksi teema. Ja toisena teemana on tasa-arvo ja yhdenvertaisuus. Tämähän on tietysti laaja teema. Miten se näkyy kuntapolitiikassa? Se näkyy siinä, että varsinkin koulutuksessa. Mä haluan, että jokaisella ihmisellä on yhdenvertainen mahdollisuus käydä peruskoulut, lukiot, mahdollisesti yliopistot, niin päin pois. Ja tätä kautta ihmisen sosiaalinen liikkuvuus eri sosiaaliluokissa on mahdollista. Sitä ajan takaa mahdollisimman pienillä luokkakoilla, jotta ihmisillä pienillä opiskelijoilla, oppilailla on hyvä olla. Ja tietysti niin, että nuorten terveydenhuolto on kunnossa. Et jos nyt nuorten terveydenhuollosta säästetään, niin se maksaa sitten aika pirun paljon parinkymmenen vuoden päästä. Tätä en halua nähdä. Eli mahdollisimman tasa-arvosta, mahdollisimman yhdenvertaisesta. Teema numero 2. Teema numero 3 on fillarointi. Tämä on vähän tällainen vapaa-ajan teema enemmän. Mä oon itse fillaroitsija, kulen paljon fillarilla töihin kesällä ja muutenkin harrastan pyöräilyä, eli tämä on mun kolmas teema. Ja ajan tällä siis takaa sitten, että Tamperehan on itse asiassa aika hyvä pyöräilykaupunki. Mä pyöräilen paljon mieluummin Tampereella kuin esimerkiksi Helsingissä. Helsingin keskusta on aika niin ja näin pyöräilijän kannalta, jos multa kysytään. Mutta ei se tarkoita, etteikö Tampereesta voisi tehdä paljon paremman fillarointikaupungin. Eli tätä ehdottomasti ajan takaa. Kaupungissa pitää olla sijaa julkiselle liikenteelle, kävelijöille, pyöräilijöille, yksityisautoille, kaikille. Ja mä toivon myös, että siihen tosiaan fillarit mahtuu ja on hyvä pyöräillä esimerkiksi tuosta keskustan halki. Se ei mun mielestä vielä tällä hetkellä ole paras mahdollinen. Tämä on siis teema numero 4, eikä siis 3, viimeinen teema. Eli muistutan vielä, tämän näköistä kaveria löytyy Googlella, löytyy Facebookista, löytyy Twitteristä. Tampereella ehdolla vihreiden listoilta keväällä 2017. Kiitos.